Jaspu, mitä UV:na? En mä tiedä. Mä oon miettinyt, vois olla muijan kanssa, mutta eiks meillä lähteä tekemään jotain, mutta ei juomista edes. Jaspu, hei. Kyllä mä meille juomiset keksin. Oikeesti? Juu. Tervetuloa Miekkosten toisen videon pariin. Tällä kertaa tehdään UV-juomia joulun jätöksistä, mitkä on jäänyt kaapin pohjalle yli. Meillä on yhteensä 5 juomaa tänään ja kaikki ei oo pakosti ihan niin hyviä. Ainakaan Ollin mielestä, niin kuin viime videossa saattoitte huomata, niin mainittu ei oo se juttu. Mikäs on meidän eka tuote tänään? No heitetään ekana kuule pipari ja maito. Mä sanon, että tää on hyvä. Mä uskon, että tää on hyvä. Tää ei voi mennä pieleen. Pipari ja maito sopii. Mut kumpi pipari? Viime videolla osa näki. Rainbow-piparit ei ollut piparin makuisia, en ottais niitä. Mutta otanko kontentin vuoksi niitä? No mä melkein sanoisin, että vedetään semmonen hybridisetti. Molempia? Juu. Pistetään Lidlinkin. Laitetaan kaikki. Oh no. Kaikki. Ei saatana. No niin, heitetään. Ei sillä ole mitään väliä. Mun tossa pistetään 2 jokaista. 2 jokaista. Sitä voi pahaa tulla. Sanotaan hiekata, kun aletaan leipoa. Niin. Vähän murustellen, niin ei oo niin kovaa työtä tolle, ettei paskaksi mene kuitenkaan. Tää on muuten hyvä, kun mulla on nyt tatuointeja, niin mä muistutan vähän semmosia julkiskokkeja, tiedätkö mitä? Joo, kyllä mä oon TikTokista tullut vastaan niitä tarpeeksi. Mä oon ihan julkiskokkina, katon nyt täällä tällä leipomassa. Vähän maitoa sekaan. Ja toivotaan, että tää ei sekoittu. Kyllä mä uskon, että se sekoittuu. Kyllä se pitäis varmaan se sauva vähän Mut liikaa ei saa kaataa, kuitenkin tulee vedettyä vielä näitä. aika paljon. Tänään. Kannattaa pysyä loppuun asti. Meillä tulee spessutuote lopussa, tai siis juoma. Ja toihan ei siis näytä pahalle minun mielestä vielä. Kyllä tuo vähän on, tiiäksä, semmonen UV-jälkituotos. On joo, kyllä. Sitten otetaan mestareille kupit sieltä. Varmasti tulee diabetes. Kyllä tulee. Saanko sä kirjaa? Mitä sä pidät kynää? Kui? Kato, pitää tukea tonne ja sitten tosta. Ei tarvi mitään. Kukaan tolleen kirjoita. Tää näyttää vähän mä itse asiassa voisin näyttää tänne kameran kanssa. Tää näyttää vähän tollaselle suklaajuomalle. Ei tää näytä siltä, että tässä on mitään piparia. Tätä varmaan kyllä jää yli. Tätä tuli vähän liikaa joo. Voidaan järjestää tämmönen punainen risti lahjoitus. Lahjoitus tohon. Ei tuu kukaan valittamaan meille, että me ei olla ekologisia vai mikä se nyt onkaan se oikea sana. Näin no, tää menee kuule ulos tonne joulutontuille, niin tulee paremmat lahjat. Joulupukilla on tänä vuonna niin kiire, niin pitää laittaa blenderin kautta piparit ja maitoa. Ei voi syödä keksiä rauhassa. Satana. Mä huomasin semmosen jutun, että sä otit itsellesi missä on vähemmän. Jaa. Kunnon rotta. Totta kai. Ei se mitään, tää ei näytä kauhean miellyttävältä, mutta mä veikkaan, että tää voi olla ihan hyvä. Tää voi maistua ihan hyvältä. Kyllä tää toimii ihan hyvin. Mutta tulee toi helvetin Rainbow-piparin maku. Niin tulee. Tai ei se kyllä miltään piparilta maistu, mutta se kanelikeksin maku tulee tossa. Siis ei tää pahaa oo. Kyllä tästä ehkä saisi ihan toimivan tuotteen kauppaan, jos tän suunnittelisi vähän paremmin. Mutta tässä pitää olla sitten joku kunnon maito tai vielä vetinen. Vähän joo, mut mulle tulee mieleen, tiiäksä, joka videossa tulee jäätelö mieleen, mut piparijäätelö, joka on sulanut. Mä en oo syönyt ikinä sulanutta piparijäätelöä. Sä ootika nähnytkään piparijäätelöä, että... Eikö sä oo syönyt ikinä piparijäätelöä? Mä en oo nähnyt piparijäätelöä. Tänä jouluna syöt. Tää oli ihan hyvä. Ei todellakaan paha. Mikä olisi arvoisa? Meillä tosiaan arvosat menee 1–5. Sitten tulee 3 parasta videon loppupuolella. Mä jopa kehtaisin sanoa, että tämä varmaan kuuluu meidän top 3. Siis aivan varmasti. Siitä mä oon varmaan. No muita kattoo, että ei vittu. Mut mitäs meidän spessutuote, minkä näette videon loppu, onkin paras? Mä saan epäillä sitä aika paljon. Mä sanon 3,5. Joo. Tää vähän olisi vaatinut jotain lisää, mutta meidän kettokeittiötaidot ei riittänyt. Mulla oli se 4 tosiaan mun arvosana ja ihan hyvä. Menevä tuote. Hyvin voisin juoda. Vittu sä kusetta. Niin sä otat mieluummin piparit käy hakemassa maidon, kuin se, että sä vittu otat jonkun valmiin hyvän juoman. Varmaan huomenakin juo. Siinä on teille UV-drinkki. Nähdään seuraavan tuotteen parissa. Klöppi ja marmelaadi. Kyllä tämmöstä näin tänään on meillä näin. Ja kello on just sen verran, kun sä katsot tätä videoa, niin kello on just sen verran. Mä voisin pestä tän kyllä välissä. Tää on vähän vitun likainen. Oho, mutta ei se silleen haittaa, että... Niin saatana. No vastahan me ollaan noin tehty, niin... Puhuttele vaan nopeasti, kato. Mä ymmärtäisin, jos ne olisi lillonnut siellä, mutta... Hyi helvetti. Pientä sivumakua, niin ei se haittaa. Tarvii ottaa näitä sivutuotteita nyt, vaan kun meidän spessutuotteessa on sivumakuja sitten monta. Se on totta. Mut sä voit olla nyt Jeffi. Mä oon Jeffi nyt. Vedänkö ihan dahmerit? Juu, kyllä. Paljon me laitetaan marmaladea. Päätä sä saat Jeffi nyt. Viime video kuvaaja, niin saatan pikkunökäreet vaan koko vitun paketista ja ihan kivasti yli. Otan semmonen ihan kunnolta. Ai saatana. Diabetes. Tää ei oo hyvä. Diabetes tulee. Tuskin on hyvä, kun heittää klögeä marmelaadia. Eiks tää ollut vielä paskin tää Lidlin marmelaadi? Tais olla. Eiks tää hävinnyt koko juttu? Tais olla, joo. Mä en tiedä, oltais voitu käyttää tätä kuppia mittana muuta.
Tää on nyt voi olla vittu likainen ihan sama. Joo, ei. Eikö se tosta vaan? Painaa tätä, täällä on lapsilukkoista sun kaltaisille. Ai vittu. Tätä piti siis pohjassa painaa. Aha, samalla kun mä teen. Juu. Tää on niin vaarallista. Älkää tehkö kotona, tässä on stunttimiehet. Ota. Hyi vittu, hyi helvetti kun näyttää hirveältä. Ei tuoksu hirveältä. Okei, katsotaan. Okei, tuoksu on ihan fresh. Tää on itse asiassa... Mut loppujen lopuksi tää voi olla ihan hyvä. Tää on varmaan se meidän hittituote, tiedätkö? Me ruvetaan myymään tätä. Mut eikö omenakaneliklökiä oo olemassa? En oo juonut, jos on. Mut mulla on semmonen muistikuva, että olis. Joku voi kommentteihin kirjoittaa, jos... Ja sit jos minä valehtelen teille, niin voi laittaa reklamaatio sähköpostiin yhteistyö@gmail.com. Sinne voi laittaa kaikki reklamaatiot meidän videosta, jos tulee paha mieli mistään. Sitä varmaan siis on vaan kunnon diabetes. Mut tää on kylläkin marmelaadi. Ai, tää paha voi olla. Ei, tää oli se, mistä mietit, tää on hyvä. Vähän tää kohti vähän. Mites teillä siinä on? Glöggi ja marmelaadi. Tää on oikeesti vaan makusta. Ui saatana, mitä helvettiä. Siis tää on helvetin hyvä, siis wow. Tää on paremmin kuin peruskyläkin. On siis tosi hyvä. Eikö Aika tää on oikeesti hyvä, tää on oikeesti vaan makusta. Tässä on vähän liikaa sokeria mulla. Tää on kivu, tässä on tää omena. Vitun kiva. Ei siis on hyvä makusta. Ja niinku muistaakseni tuossa kokkausvaiheessakin sanoin, niin vissiin oli kaupassa jossain kohtaa joku kaneliomena glögi. Parempaa kuin äskeinen tuote, mikä oli piparimaito. Joo. Ei sekään paha ollut, mutta tää on parempaa. Tää on kyllä parempaa. Mä en ihmettele, vaikka tää voittaisi sitä. Mä heitän 4,5. Mäkin kehtaan sanon 4. Ei. Mä heitän femman tällä. Musta tuntuu, että tän parempaa tuotetta ei tuu tällä videolla enää Toi on olla. kyllä ihan totta. Ei, joo, mä sanon femma. Tää saa taidepiste, tää oli hyvä. Ja heittää sen oikein määrästä marmelaadia sinne glögin sekaan, niin ei oo pahaa. Ja sit kun on UV kumminkin ja me ei mikään lastenkanava olla, niin heitätte vähän terävempääkin sinne, jos olette täysikäisiä. Mennään seuraavan pettymyksen pariin. Tää menee ehkä siihen rajalle, että tää voi ehkä olla hyvä. Mitäköhän sä oot heittänyt sinne? Seuraavaksi meillä on suklaa ja glögi. Oi vittu. Ihan Olliin iloksi otetaan tummaa suklaata. Ai saatana. Mä voin kokkaa tän vielä, niin sä kokkaat sit seuraavan meille. Joo. Tää tarvii pestä, kun siellä ei oo mitään muuta kuin marmeladea ollut. Paljon mä laittaa tonne? Ihan mukava määrä. Tää on jos tummaa suklaata, niin ei lihota niin paljon. Minunkin pömppämaha pysyy piilossa. Se on ihan totta. Nyt vedetään kerrankin fiksusti, me mitataan. Käytetään näitä mittoina nyt. Niin se oli suklaa glögijuoma. Joo. Tuoreena baarista. Sitten piti käyttää mittana. Hei, se oli avautterilla viimeksi johonkin Joo, totta. tohon kohtaan. Joo. Ai saatana. Mitäköhän tapahtuu? Tää on vähän painajasmainen haistu. Otetaan tosta. Tää on vähän. Tää tuoksuu tässä pelkkää glögiä. Tää tuoksuu oikeesti vähän niinku... Siis tuoksuu siitä, että on heitetty vähän jotain viunaa sekaan. Siis sitä mäkin, että siis likööri jotenkin. Se oli jotenkin semmonen, tuli mieleen. Tää on niinku se final bossi melkein. Ei oo. Mutta meillä on se. Final bossi on lopussa. Kannattaa katsoa videon loppuun asti. Tossa on tommonen helvetin... Siis töhnä kerros. Hyi vittu. Töhnä kerros että... Tää tulee olla varmaan erittäin hyvä. Musta tuntuu, että kaverit tykkää sitä veesi jonnekin UV-bileisiin juotavassa. No voi olla, että jos sen jälkeen enää sun kavereita. Jos sulla enää ne on niitä. Sä oot ainut mun kaveri. Luuleeko, että huvikseen hengaa täällä toimistolla joka päivä sun kanssa? Samat sanat sinulle. Kiitos. Tähän video toteutetaan täysin sen takia, että meillä ei mene tuotteet hukkaa ja ettei tuu hävikkiä sitten niin sanotusti, että kaikkia käytetään. Kerro Olli, mitä meillä nyt on meidän edessämme? Siinä on läjä paskaa. Vittu, mitä se sun näyttää? Mä voin ottaa puhelimella teille kuvan ja edittipöydällä näyttää sen. Ei tuoksu pahalta. Tuoksuu tumma suklaa. Maistetaanko? Sitä varten me täällä ollaan. Ei saatana! Ei vittu! Tää oli vitusti pahempaa mitä mä ajattelin. Sitä maistuu ihan vittu hirveelle. Niin siis kaikki vedetään, jotta kaikki säästää. Vuoksi. Se on ihan ymmärrettävää. Tää ei ollut kauan hyvää. Tää on vähän tämmönen aikuisten juoman makunen. Maisee ja maistuukin ihan liköörille. Tiedä mitä sä oot tähän pistänyt. Mistä sä tiedät? Mä oon syönyt niitä Fatserin-likööriä. Että siellä ei kuule. Äiti, joka kattoo. Ei tää toka siemaus ihan ollut niin paha. Ei ollut niin paha. Ei tää hyvää. Se eka iski oli, mut ei siis tosi semmonen likööri. No maistuu itse asiassa likööri suklaalle, mistä sä puhuitkin äsken. Vähän saman makuun. On tää kyllä niinku semmonen... Sä oot vetänyt niitä pari alas ja
Sitten ne pari on tulossa ylös, niin tää maistuu just siltä. Mun arvosana tosta olisi varmaan -2. Tää menee ihan negatiivisen puolelle. Toi oli niin helvetti. Siis se Lillin piparisuklaa, mitä me maistettiin viime videossa, niin se oli hyvää. Mä en tiedä mihin sä oot täällä menossa. Ei oo Lidli sponsoroinut, että älkää sitä huolikaan, että jotain piilomainontaa, että nyt ei flagata tätä videota tollasilla heitoilla. Alko sä kertoa seuraava? Mikäs meillä on seuraava? Vittu veikkaappa. Kokis. Joo. Minkä kanssa? Kerro mulle. Maito. Hyi vittu. Ei. Sä voit tuottaa tällä kertaa meille piirtelet. Hyi vittu. Mä oon nyt 2 tehnyt, niin sä voit tehdä 2 siitä sitten. Siis pistetään vielä tätä niinku paskinta mahdollista kokista, mitä löytyy. Hyi saatana. Se on hyvä, se on sokeritonta muuten. Paskin mahdollinen kokis heitetään ja sitten vedetään maitoa sen kanssa. Tää tuskin on mitään hyvää. Tätä ei varmaan tarvi blendatakaan paremmin. Meidän YouTube-ura loppuu tän jälkeen. Vittu mä en suostu tähän mitä videoa sun kanssa. Tätä mä oon kyllä paljon kaada, että Kaupan. tää on niin väärältä, tuntuu hyi vittu. Hyi saatana. Tuli paha. Tää näyttää jopa hyvältä. Tää näyttää kaakaolle. Siis Ota haju. ei tuoksu ainakaan silleen, että ei saatana. Tommosta, hyvän näköistä. Se on, mutta näyttää suklaa, tai semmoselle kaakao. Play-maitokaakao. Tiedän ainakin joku päivä, miten mä voin mun siskoa pränkkää, jos ei mitään muuta, että Pienen play-maitokaakao. Kokismaito. Kola Olli. Kola Olli tykkää kokiksista. Paitsi jos on liian happosta. Tykkäätkö sä mainosta? En tykkää maista. Minä tykkään. Tää tuskin tykkää niiden lapsistakaan, että Sitä lapsista. kokis ja maito ne menee yhteen ja sit tulee tätä paskaa. Tää oli liian tiiäksä semmonen 2000 IQ-juttu taas mulle, ettei mun aivosulut riitä tämmöseen. Otetaanpa eka haju vaikka sitten. Tuoks sun kokikselle? Siis tää tuoksu ei oo paha. Mutta mä tiedän mitä tähän on laitettu. Ja kun tää näyttääkin... Siis Se on se ajatus vaan. tää on vitun sneaky. Tää näyttää ihan play kaakaolta. Tehdäänpä sillä, että... Tai siis on hyvän näköinen. On hyvän näköinen. Tähän välähtää nyt kuva. Kyllä. Pääst sen näkemään. Lähdetäänkö testaamaan? Toi oli jännä, kun se aluksi mä olin silleen, että ei, tämähän oli ihan hyvä. Mut sit se jälkimaku hittaa sieltä. Mut mä oon nähnyt videoita, että joku tyhjistää Pepsi Maxia maitoa. Mutta paskalta ainakin maistuu. Ainakaan tää Freeway Cola ja maito ei ollut hyvä yhdistelmä. Heitetään arvosanat vielä tälle. Tää ei oo ihan niin paha kuin aikaisemmin. Sanoit aikaisemmin -2, aika rankka. Juu. Se oli aika rankka. Se oli kyllä, mutta Joo. tää saa varmaan ihan jopa 1. Oho, vedetäänkö lisää? 1,5. 5. tuotteena meillä tulee glögi sekä kokis. Mutta tällä kerralla otetaan eri kokis. Ei ota vitun freeway-paskaa, että Glögikokis. Mä sanon, että tää on mahdollisuus. No, tää on varmaan parempi kuin aikaisempi. Siis Tää maito on todennäköisesti. parempi, mutta Mut mä veikkaan, tässä on mahdollisuuksia. Mä niin näen nämä mahdollisuudet päässäni, tiedätkö? siis tää voi olla ihan maistuva. Ehkä. Siis tää on semmonen, että tän pystyy ainakin juomaan. Ei tossa voi mennä mikään pieleen. En mä sano, tossa ei oikeesti voi mennä mikään pieleen. Kyllä toi on hyvä. Onko siinä kuinka paljon? Tää on kahvi. Siis näyttää kahville. No tää kyllä näyttää. Siis semmonen kylmä kahvi. No Jaspu siinä hienosti meille vähän vilautti, niin näette tekin että kahvimaista ja pistäpä kupposta. Ja nämähän on meidän 5. juomat. Joo. Se on enää bonus jäljellä sit näiden lisäksi. Siihen isolla 5. Mä otan tosta yhden kupin meille lisää, niin pystytään tekemään bonus vielä siihen päälle. Siis jotenkin... Siis Dr. Pepperi tuoksulta. On. Siis mä en tiedä miten vitussa, mutta tuoksuu ihan Dr. Pepperille. Mut saa nähdä, että maistuuko Dr. Pepper. Sitähän ei vielä tiedetä. Sohvalla on 2 pettymystä, pöydällä 2 lisää. Kyllä. Ja meillähän löytyykin sitten siitä kokista ja glögiä. Ei pakosti paha. Ei, tää voisi saada ihan positiivisia arvosteluita ja... Mut mä veikkaan, että meillä on aika varma voittaja joo. Ellei spessutuote yllätä. Se näette sen ihan hetken päästä, jos jaksatte vielä hetken katsella. Mikä on sun tuomio hajusta? Tää on niinku Dr. Pepperi tulee mieleen. Dr. Pepper. Maista. Ei tää paha. Siis tässä katoo se maku todella nopeasti. Siis tähän on vaan hiilihapottaa glögiä. Ei tässä maistu kokis ollenkaan. Se ei kyllä ollenkaan maistu kokista. Tää maistuu ihan pelkä. Tuli suklaamaku. Mä en tiedä mitä sä selität, mutta ei tää kyllä suklaalle tää ei maistu. Musta tuntuu, että se on enemmänkin tuossa blenderissä. Suklaajäämiä. Ei tää pahaa. Ei täällä huonompi sitä, tää on periaatteessa glögiä. Niin. Kyllä mä oon tälle varmaan 4 heitä. 4.
Oho. Voi olla, että tossa on vetänyt äsken niin paskoja tuotteita. Sekin voi vaikuttaa aika paljon. Mä heittäisin 2,5. Okei. Koska kyllä mä mieluummin joisin ihan normiklökiä. 6. tuotteen pariin. Makumaailmaan. Eli bonus. Nyt meillä on bonustuote. Ja mikä se meidän bonus on? Me heitetään kaikki tuotteet tonne. Kaikki, mitä olette eilen nähnyt. Joulukalenterin lukuun ottamatta, koska mä safkasin sen heti. No, tuo aletaan laittaa. Niin se... Kyllä. Laitetaanko jokaista suklaata 1 rivi? Pistetään yksi rivi jokaista. Sitten olisiko jokaista piparia? Otetaanko jokaista piparia 2? Vedetään 2 taas jokaista 2. piparia. Joo. Tosta. Otetaanko toista marmolaa? Eikö tää ollut se, joka voitti viime? Joo. Joo. Ei tätä. Tota itse asiassa on aina ollut meillä. Toi on hyvä. Joo, toi on se, mistä mäkin puhun, että mutsi ostaa tota aina. Tommonen noin tämmönen kiva klöntti sinne ja... Sitten seuraavaksi. Coca-Cola. Vapaa väylä. Kyllä. Freeway. Niin. Sehän se olikin. Vapaa väylä. Hyi vittu, tää tuntuu niin väärälle. No. Puuttuuko tästä niin jotakin? Ei. Klöki. Se on vähän lopussa, mutta pitäisikö etsiä sitä Lidlin klökiä vielä vähän? Joo. Palataan takas. Huopaa! No mitä ihmettä? Täällähän me ollaan. Wow! Klöki kädessä. Ja ei mitään muuta kuin... Se on viimeinen asia, mikä tähän blenderin tulee. Vai onko? Olli. Muistatko sä, mikä ei sopinut marmeladin kanssa eilen? Me unohdettiin yksi tuote. Voi vittu. Mitä me ei testattu. Niin. Tää tulee mullekin yllätyksenä. Huomenna eilen ei testattu tätä kyseistä tuotetta, paitsi marmeladin yhteydessä. Meillähän jäi eilisistä tuotteista vielä suolakeksejä. Ja näähän oli ihan vitun pahoja. Nää on pelkälleen tosi pahoja, nää ei oo hyviä. Ja marmeladinkaan vielä pahempia. Että se ei oikein sopinut yhtään. Menkää kattoo viime videon, niin tiedätte, mistä puhutaan. Ellei sitä poistettu sit siinä vaiheessa parin läpän takia. Tota paskaa litkuu tuli kyllä ihan mukavan iso määrä. Että Se vedetään kaikki. Se on meidän päivän kalorit, kato sit siitä. Se on kyllä ihan totta. Otetaanko KPS, kumpi lähtee sekoittaa? Ei vittu, Olli pääsee. Tai sä saa päättää, kumpi sen tekee. Se. Sä olet mun palkonen hupparipenen pilalla. Juu, tietenkin. Tää ei näytä taas pahalle. Ei Tää ei siis näytä oikeesti pahalle. Se on siinä. Mut sehän on podarit, tiedätkö, vetää näitä piirtelöitä, että siis saa kaloreita vedettyä. Koko päivän piirtelö siinä, että... Mä oon tänään kyllä ihan supia vetänyt. Aamupuolella, katsotaan. Niin sä sanoit eilenkin ja toissa päivänä. Niin taisin varmaan sanoa. Voi pitää ihan hyvin paikkaansa. Sanot varmaan huomennakin. Huomenna voi olla taas päivä uusi. Mutta nyt tilanne on se, että kaikki juomat on tehty. Meillä on edessä oksennusta. Ja se onkin muutaman minuutin päästä. Ei kai siinä. Pistetaanko? Tää voi olla ihan hyvä. Nauran niin kuin mä sais juotua mitään. Tää on vittu häröinen asia, mitä mä vetänyt. Ei toi pinta edes ollut pahaa, mitä vittua? Tämähän on hyvä. Mitä vittua? Tää on vittu. Ei saatana. Tämähän on hyvä. Joku tossa ottaa mua. Okei, se vaihtuu. Mä otan tota vaihtoa. Se on vittu tasoja. Tää on se entry-leveli vasta ja sit täällä lopussa on se kunnon endgame. Kyllä. Ei pitäisi ykkösellä. Oot sä oikeesti mieltä, että se on hyvää? Joo. Tää on hyvä. Tee vähän näin. Ei, mulla on ihan vitusta tätä jäljellä vielä. Mulla on... Hyi vittu. Musta tuntuu, että mä tarvitsen sitä sankua enemmän kuin sä. Mä vielä tän verran jäljellä. Vittu mä kuolen. Mä sain jonkun tästä. Antoi mulle jonkun ebolan täällä. Purskauta. Onks tää pakko erää loppuun? Juu. Juu. Tätä vitustetaan puolet vielä täällä. Tätä sä ykkösellä. Ei, tätä ei pysty. Tää koostumus on siis jotenkin tosi... Joku ebolan mä täältä sain. Mä oon lipittänyt tosta alta, mä en nyt tätä... No kun mä oon pitänyt sitä päälle, mä oon tehnyt kaikkea kanssa. Mä voisin myös ottaa semmosen, missä mä vedän ton päälle. Vedä päällistä, niin nähdään mitä sulle käy. Mä nyt on tämmösen rennon asennon tästä ja nautin kohta tosta. Hyi vittu. Tota vitun älyttävää suklaapäällistä, mistä mä meinasin jo aikaisemmin oksentaa ja Jaspu sitä äsken veti ja tää oli tulos, niin mä voisin kans koittaa sitä vetää. Katsotaan miten menee. Onko yhtä älyttävää kuin viimeksi vai meneekö ihan hyvin? Ei vissiin ollut hyvää. Hyi saatana. Mä joudun pureskelemaan sitä hetken vielä. Siellä oli joku semmonen vitun kova suklaapalanen vielä. Ja kun mä kelasin, että ei vittu, mä voi tätä vielä. Munhan pitää puraskella se, koska jos mä nyt sen nielasen, niin sit mä vastaan yskinkin tässä. Ei oo hyvä. Mä en oikeesti pysty.
Ei mitään muuta kuin ääntä kohti. Ymmärrätkö mun supit tulee ylös? Tää oli oikeesti hyvä. Vittu kenen mielestä? Ei vittu. Ei vittu. Ei tätä pysty juomaan. Mulla on tätä vielä tässä jäljellä. Ei vittu. Ei tätä nää pois. Unohtakaa se, mitä hävikistä puhuttiin meinaa. Tää on vitun paskaa. Paljon pisteitä. Tää ei ansaitse edes paikkaa vittu meidän kanavalla. Eikä kyllä mekään, mutta... Mun arvosana juomalle on vittu -1000. Ei vittu enää ikinä uudestaan. Hyi helvetti. Joo, mä varmaan heitän kans ton -1000. Joo, eli tästä tulee meidän juomasekoilujen top 3. Top 3 meillä tulee spessu. Se. Vois ehkäpä laittaa ykköseksi mieluummin. Se oli niin hyvä kuin. Ehkä kakkonen kuitenkin. Kakkosen vai ykkösen? Missä suhteessa? Tää Et kumpaan mä en sen laita. 3 menee. Sano sanos. Glögi ja kokis. Se ei ollut pahaa. Se oli semmonen, että sen pystyi juomaan. Toisena meillä tuleekin sitten piparimaito. Se oli kans kokemus. Se oli joo. Mut jos sen olisi saanut enemmän, se olisi maitomaiseksi, että se ei ole niitä klönttejä, niin se olisi ihan juotava juoma. Ja voittaja on... Yllätys, yllätys. Ensimmäinen sana kuuluu glögi. Marmelaadi. Se oli simppelisti parhain. Jos te oikeesti haluatte tätä himastota, ei vaadi paljon. Omena, kaneli ja sitten marmelaadia ja glögiä. Ei oikeesti ollut pahaa. Se oli oikeesti hyvä. Se oli siis semmonen, mikä voisi ihan kauppaan mennä. Meillä ei tällä kertaa enempää valitettavasti traumareaktioita aiheuttaa meidän katsojille ja itsellemme, mutta ehkä seuraavassa videossa me tehdään jotain spessumpaa. Katsotaan mitä silloin Ken keksitään. tietää. Ehkä se on jotain hienoa. Voi olla. Tiedätkö mitä kannattaa tehdä, että sen näkee? Tilata meidän kanava. Ja kannattaa tykätä videosta, jos te ette nauttinut tästä. Implanttia. Ei näitä tuotteita enää yhtään.